Hei, sinä olet se uusi naapuri 3. kerroksesta, eikö niin? Olen Antti. Asun samassa kerroksessa. Hei Antti. Kyllä, olen Anna. Muutin tänne pari viikkoa sitten, mutta tämä pyykkitupa hämmentää minua vähän. Pyykkitupa tarkoittaa tätä huonetta, jossa pestään pyykkiä, eikö niin? Juuri niin. Pyykkitupa on yhteinen tila, jossa kaikki talon asukkaat pesevät pyykkinsä. Muistan, kun muutin opiskelija-asuntoon, nämä säännöt tuntuivat monimutkaisilta. Varasitko pyykkivuoron? Pyykkivuoro? Pitääkö vuoro varata etukäteen? Japanissa pesin pyykkiä milloin tahansa oman asuntoni pesukoneella. Kyllä. Suomessa opiskelija-asunnoissa pyykkitupa on yhteinen ja jokaisella asukkaalla on oma pyykkivuoro. Pyykkivuoro tarkoittaa aikaa, jonka olet varannut pyykinpesua varten. Tuolla seinällä on varauslista, johon kirjoitat nimesi ja kellonajan. Selvä. Kirjoitan nimeni listaan. Mutta miten tämä pesukone toimii? Nämä symbolit ovat aivan erilaisia kuin Japanissa. Tämä pyöreä nuppi on lämpötilan valitsin. Tavallisille vaatteille 40 astetta riittää. Lakanat ja pyyhkeet pestään 60 asteessa, koska kuuma vesi tappaa bakteerit paremmin. Ja tuo nappi käynnistää koneen. 40 astetta vaatteille, 60 lakanoille. Muistan sen. Entä pesuaine? Toin oman pesuaineen, mutta en tiedä, paljonko sitä laitetaan. Pesuaine on aine, jolla vaatteet puhdistuvat. Yleensä 1 mitallinen riittää 1 koneelliselle. Älä laita liikaa, koska silloin vaatteisiin jää pesuainejäämiä ja ne voivat ärsyttää ihoa. Hyvä vinkki. Ja miten kuivaan pyykin pesun jälkeen? Onko täällä kuivausrumpu? Tuolla nurkassa on kuivausrumpu. Mutta monet suomalaiset kuivaavat pyykin pyykinaruilla. Kuivaushuone on tuolla ovesta vasemmalle. Kuivaushuone on lämmin huone, jossa on köysiä ja telineitä pyykin ripustamista varten. Se on ilmainen ja säästää sähköä. Oma huone pyykin kuivaamiseen. Se on käytännöllistä. Kiitos avusta, Antti. Tämä pyykkitupa ei tunnu enää niin vaikealta. Ei mitään. Muuten, olen menossa aamukahville kampukselle. Tuletko mukaan? Tiedän hyvän paikan, jossa opiskelijat saavat edullisen aamupalan. Kyllä. Laitan ensin koneen päälle ja tulen sitten mukaan. Kestääkö pesu noin tunnin? Noin tunnin. Joo. Voit tulla hakemaan pyykin myöhemmin. Muista vain viedä pyykki pois ennen kuin vuorosi loppuu, koska seuraava asukas tarvitsee koneen. Lähdetään. Tässä se on. Tämä kahvila on suosittu opiskelijoiden keskuudessa, koska hinnat ovat edulliset ja kahvi on hyvää. Tuoksuu ihanalta. Kahvin tuoksu on yksi aamun parhaista asioista. Mitä sinä yleensä otat aamupalaksi? Minä otan yleensä tavallisen suodatinkahvin ja sämpylän. Sämpylä on pieni pyöreä leipä,
jonka sisällä on täytettä, esimerkiksi juustoa, kinkkua tai kasviksia. Se on nopea ja täyttävä aamupala. Sämpylä kuulostaa hyvältä. Japanissa söin aamupalaksi usein riisiä ja misokeittoa, mutta Suomessa olen tottunut leipään ja kahviin. Onko täällä myös pullaa? Totta kai. Suomalaisissa kahviloissa on aina pullaa. Tämän kahvilan korvapuusti on todella hyvä. Iso ja täynnä kanelia ja kardemummaa. Haluatko kokeilla? Otan korvapuustin ja teen. Pidän teestä aamuisin, koska se on pehmeämpi kuin kahvi. Näytätkö, miten tässä tilataan? Yleensä käyn eri kahvilassa. Tässä on tiskin takana menu ja tilaat suoraan kassalla. Kerro mitä haluat ja tarjoilija laittaa sen tarjottimelle. Maksat kassalla ennen kuin istut alas. Muista näyttää Frank-sovellus, niin saat opiskelija-alennuksen. Selvä. Hei, saisinko yhden korvapuustin ja mustan teen? Kiitos. Ja minulle iso suoratinkahvi ja kinkkujuustosämpylä. Kiitos. Antti, täällä on myös kaurapuuro. Puuro on todella suosittu Suomessa aamuisin, eikö niin? Kyllä. Kaurapuuro on ehkä suomalaisten suosikki aamupala. Monet syövät sen marjojen kanssa, esimerkiksi mustikoiden tai vadelmien kanssa. Ja siihen laitetaan usein voita tai maitoa. Se on halpa, lämmin ja pitää nälän poissa pitkään. Japanissa meillä on riisipuuro, joka on vähän samanlainen. Ehkä kokeilen kaurapuuroa huomenna. Paljonko tämä aamupala maksaa? Opiskelija-alennuksella tee ja pulla maksavat yhteensä noin 3 euroa. Se on todella edullinen. Ja jos tuot oman mukin, saat vielä pienen lisäalennuksen. Monet opiskelijat kantavat omaa termoskuppia mukana. 3 euroa. Se on halvempi kuin Japanissa. Ja termos on ekologinen vaihtoehto. Hankin sellaisen. Muuten, minun pitäisi käydä kirjastossa palauttamassa kirjoja ennen luentoa. Onko luentoosi vielä aikaa? Minulla on luento vasta 2, joten ei kiirettä. Mutta kirjasto avautuu kello 9, joten kannattaa mennä pian. Nähdäänkö lounaalla? Ehdottomasti. Mennään yhdessä opiskelijaravintolaan. Kiitos kahviseurasta, Antti. Oli mukava aloittaa aamu näin. Samoin. Hyvää päivää kampuksella. Ja muista hakea pyykki kuivumaan ennen luentoa. Huomenta. Tuletko palauttamaan vai lainaamaan? Huomenta. Molempia. Palautan nämä 2 kirjaa ja tarvitsen 1 uuden kurssikirjan. Mutta minulla on kysymys. Miten tuo lainausautomaatti toimii? Olen yleensä palauttanut suoraan tiskille. Lainausautomaatti on tuolla seinän vieressä. Lainausautomaatti on kone, jolla voit lainata ja palauttaa kirjoja itse. Laitat kirjan koneen päälle ja kone lukee kirjan tunnisteen automaattisesti. Se on nopeaa ja helppoa.
Voinko palauttaa myös sillä? Vai täytyykö palautukset tuoda tiskille? Palautusluukku on tuolla oven vieressä. Palautusluukku on aukko, johon pudotat kirjat, ja ne menevät suoraan palautusjärjestelmään. Voit käyttää sitä myös silloin, kun kirjasto on kiinni. Luukku on auki ympäri vuorokauden. Se on käytännöllistä. Olen joskus huolissani eräpäivästä, koska unohdan palauttaa ajoissa. Eräpäivä on se viimeinen päivä, jolloin kirja pitää palauttaa, eikö niin? Kyllä. Ja jos palautat myöhässä, kirjastosta tulee muistutusviesti sähköpostiin. Yliopiston kirjastossa ei yleensä ole sakkomaksua, mutta myöhäiset palautukset estävät uusien kirjojen lainaamisen. Voit myös uusia lainan netissä, jos kukaan muu ei ole varannut samaa kirjaa. Hyvä tietää. Tarvitsen kurssikirjan nimeltä Suomen kielen perusteet. Onko se vapaana? Katsotaan koneelta. Valitettavasti kaikki kappaleet ovat lainassa juuri nyt. Mutta voit tehdä varauksen. Varaus tarkoittaa, että kirjasto ilmoittaa sinulle, kun kirja vapautuu, ja se odottaa sinua noutopisteessä. Harmi. Teen varauksen. Mutta onko kirjasta ehkä e-kirjaversiota? Lukisin mielelläni läppärillä. Kyllä on. E-kirja tarkoittaa sähköistä kirjaa, jonka voi lukea tietokoneella tai tabletilla. Kirjaudu yliopiston kirjastopalveluun opiskelijatunnuksillasi ja voit ladata e-kirjan heti. Se on todella kätevää, koska e-kirja ei mene koskaan loppuun. Kaikki voivat lukea sitä samaan aikaan. Loistavaa. E-kirja sopii minulle hyvin, koska kannan jo niin paljon tavaroita repussa. Lataan e-kirjan heti luennon jälkeen. Hyvä idea. Ja muuten, kirjaston toisessa kerroksessa on hiljainen lukusali, jossa voi keskittyä hyvin. Ja kolmannessa kerroksessa on ryhmätyötiloja, joita voi varata netissä. Opiskelijat käyttävät niitä paljon tenttikausina. Kiitos. Lukusali sopii minulle hyvin, koska kotona on joskus meluisaa. Naapurit ovat mukavia, mutta seinät ovat ohuet. Se on tyypillistä opiskelija-asunnoissa. Kirjasto on auki arkisin 8–12 iltaan ja lauantaisin 10–4. Tervetuloa koska vain. Kiitos paljon avusta. Nyt palautusluukku, e-kirjat ja varaukset ovat tuttuja. Mennään lukusaliin keskittymään ennen luentoa. Anna! Täällä! Tulin jo hakemaan tarjottimen. Oletko nähnyt tämän päivän lounaslistan? Hei Emilia. En vielä. Mitä tänään on? Toivon, ettei taas hernekeittoa. Söin sitä eilen ja se ei ollut suosikkini. Hernekeitto on perinteinen suomalainen ruoka.
Sitä tarjoillaan yleensä torstaisin. Tänään on lohipastaa tai kasviskyrri. Ja salaattipöytä on aina sama. Tuoretta salaattia, kurkkua, tomaattia ja leipää niin paljon kuin haluat. Lohipasta kuulostaa hyvältä. Otan sen. Ja kasviskurri sopii hyvin niille, jotka eivät syö lihaa tai kalaa. Kasvisvaihtoehto tarkoittaa ruokaa ilman lihaa, eikö niin? Kyllä. Suomalaisissa opiskelijaravintoloissa on aina vähintään yksi kasvisvaihtoehto. Ja lounaaseen kuuluu aina leipä, salaatti, juomana vesi tai maito ja jälkiruuaksi joskus kiisseliä tai hedelmää. Kaikki sisältyy samaan hintaan. Maito lounasjuomana. Japanissa emme juo maitoa ruoan kanssa. Mutta olen huomannut, että suomalaiset juovat maitoa joka aterialla. Kyllä, se on hyvin suomalainen tapa. Täysmaitoa, kevytmaitoa, rasvatonta maitoa. Jokaiselle löytyy sopiva. Minä juon yleensä vettä, mutta monet suomalaiset kasvavat maitolasiin ruokapöydässä. Miten tämä linjasto toimii? Linjasto tarkoittaa tätä jonoa, jossa otetaan ruokaa, eikö niin? Juuri niin. Ota ensin tarjotin ja ruokailuvälineet tuolta alusta. Sitten kävelet linjastossa. Valitset pääruuan. Otat salaattia ja leipää. Ja lopuksi juoman. Kassalla näytät opiskelijakorttisi ja maksat. Sama systeemi kuin viime kerralla. Lohipasta, salaattia reilusti, ruisleipää ja voita ja lasi vettä. Paljonko tämä on tänään? Opiskelija-ateria on yleensä noin muutama euro. Se on niin edullinen, koska Kela tukee opiskelijaruokailua. Ilman tukea lounas maksaisi paljon enemmän. Kela tukee ruokailua. Se on todella hyvä järjestelmä. Japanissa opiskelijaruokalat eivät saa valtion tukea. Tämä lohipasta on muuten todella hyvää. Kyllä. Ja jos et ehdi syödä kampuksella, monissa opiskelijaravintoloissa on myös takeaway, eli mukaan otettava vaihtoehto. Saat aterian rasiassa mukaan. Hyvä vaihtoehto kiireisinä päivinä. Emilia, mitä teet lounaan jälkeen? Olin ajatellut mennä kuntosalille, mutta en vielä tiedä, miten se yliopistolla toimii. Minulle sopii. Mennään yhdessä. Yliopiston kuntosali on lähellä ja se on opiskelijoille todella edullinen. Kerron matkalla, miten varausjärjestelmä toimii. Tässä se on. Yliopiston kuntosali. Oletko käynyt täällä aiemmin? En vielä, koska en ole ollut varma, miten tänne pääsee sisään. Tarvitseeko jäsenyyttä? Jäsenyys tarkoittaa, että maksaa maksun ja saa käyttää palvelua, eikö niin? Kyllä. Mutta opiskelijoille jäsenyys on todella halpa.
yleensä noin muutama kymppinen koko lukukaudelta. Maksat yliopiston liikuntapalveluille ja saat käyttää kaikkia yliopiston kuntosaleja ja ryhmäliikuntatunteja. Muutama kymppi koko lukukaudelta. Japanissa kuntosalijäsenyys maksaa 10 euroja kuukaudessa. Miten ilmoittaudun? Mene yliopiston liikuntapalveluiden nettisivuille ja kirjaudu opiskelijatunnuksillasi. Saat sähköisen jäsenkortin puhelimeesi. Näytät sen sisäänkäynnin lukijalle ja ovi avautuu. Selvä. Teen sen heti puhelimella. Valmis. Ja missä ovat pukuhuoneet? Pukuhuone on tila, jossa vaihdetaan vaatteet, eikö niin? Kyllä. Pukuhuoneet ovat tuolla vasemmalla. Siellä on kaappeja, joihin laitat tavarasi. Kaappilukko toimii kolikolla tai omalla lukollasi. Ota arvokkaat tavarat mukaan kaappiin, koska kuntosali ei vastaa kadonneista tavaroista. Onneksi minulla on oma lukko. Mitä laitteita täällä on? Näen juoksumattoja, pyöriä ja painoja. Juoksumatto on laite, jossa juokset paikallaan. Voit säätää nopeuden ja kaltevuuden. Painot ovat tuolla nurkassa. Käsipainoja ja tangot. Ja tuolla on soutulaite, joka on erinomainen koko keholle. Aloitan juoksumatolla, koska olen juossut ulkona lenkkikengillä ja haluan verrata sisäjuoksua. Entä ryhmäliikunta? Antti sanoi, että yliopistolla on myös joogatunteja. Kyllä! Ryhmäliikunta tarkoittaa ohjattuja tunteja, joissa kaikki liikkuvat yhdessä ohjaajan kanssa. On joogaa, pilatesta, tanssia ja kehonpainoharjoittelua. Tunnit pitää yleensä varata netissä etukäteen, koska paikat täyttyvät nopeasti. Varaan paikan joogatunnille huomiselle. Nyt juoksen 30 minuuttia ja katson, miltä se tuntuu. Hyvä! Minä menen tekemään painoharjoittelua. Nähdään pukuhuoneessa jälkeenpäin. Ja muista, sauna on alakerrassa ja se on auki 6 asti. Saunassa on aina ihanaa liikunnan jälkeen. Saunaan liikunnan jälkeen. Se kuulostaa täydelliseltä. Suomessa sauna kuuluu kaikkeen. Vai mitä? Aivan! Suomessa on enemmän saunoja kuin autoja. Se on meidän tapa rentoutua. Nähdään tunnin päästä. Hei. Tuletko saunaan? Minä olen menossa juuri nyt. Olen Liisa. Opiskelen samassa tiedekunnassa kuin sinä. Hei Liisa. Olen Anna. Kyllä. Tulen saunaan. Kävin juuri kuntosalilla ja lihakset tarvitsevat rentoutumista. Sauna on paras paikka liikunnan jälkeen.
Otatko oman pyyhkeen vai käytätkö istuinalustaa? Istuinalusta on pieni pyyhe tai kangas, jonka laitat laudeelle alleen. Se on hygieeninen tapa istua. Minulla on pyyhe ja istuinalusta mukana. Kävin kerran julkisessa saunassa Helsingissä ja siellä opin, että istuinalustaa käytetään usein. Mutta tämä on erilainen sauna, eikö niin? Tämä on pienempi. Kyllä. Tämä on tavallinen sähkökiuas. Sähkökiuas tarkoittaa, että kiuas lämpenee sähköllä, ei puilla. Yliopiston saunassa on sähkökiuas, koska se on helpompi ja turvallisempi käyttää yhteistiloissa. Mikä ero on sähkö- ja puukiukaalla? Kuulin, että suomalaiset pitävät puusaunasta enemmän. Puukiuas lämpenee hitaammin, mutta lämpö on pehmeämpää ja kosteampaa. Monet suomalaiset sanovat, että puusaunan löyly on parempaa. Löyly on se höyry, joka syntyy, kun heität vettä kuumille kiville. Mutta sähkösauna on käytännöllinen, koska se lämpenee nopeasti. Löyly tuntuu ihanan lämpimältä. Paljonko vettä kiukaalle saa heittää kerralla? 1 kauhallinen kerrallaan riittää. Kauha on se puinen kuppi, jolla otetaan vettä ämpäristä. Odota hetki löylyn jälkeen ja heitä sitten lisää, jos haluat lämpimämpää. Tärkeintä on, että kysyt muilta saunojilta ensin, saako heittää löylyä. Saako heittää löylyä? Se on hyvä saunafraasi. Ja miten kauan saunassa yleensä ollaan? Noin 10 tai 15 minuuttia kerrallaan. Sitten mennään vilvoittelemaan. Vilvoittelu tarkoittaa jäähtymistä saunan jälkeen, esimerkiksi suihkussa, ulkona viileässä ilmassa tai jopa kylmässä vedessä. Sitten voi mennä takaisin saunaan. Kylmä vesi liikunnan ja saunan jälkeen. Suomalainen keho on varmaan tottunut siihen. Minä menen mieluummin viileään suihkuun. Se on aivan hyvä vaihtoehto. Tärkein saunasääntö on, että istut aina istuinalustan päällä. Puhut hiljaisella äänellä. Äläkä käytä puhelinta saunassa. Sauna on rentoutumisen paikka. Ei puhelinta, hiljainen ääni, ja istuinalusta. Muistan ne. Tämä on todella rentouttavaa. Lihakset tuntuvat jo paljon paremmilta. Kyllä. Sauna ja liikunta yhdessä ovat parasta. Muuten olen kuullut, että talon saunavuorot ovat tiistaisin ja torstaisin. Varaatko yleensä opiskelija-asunnon saunavuoron? En ole vielä kokeillut talon saunaa. Mutta nyt kun tiedän säännöt paremmin, varaan vuoron ensi viikolla. Kiitos Liisa. Oli mukava saunaa yhdessä.
Samoin. Saunataan uudelleen ensi viikolla. Ja muista juoda vettä saunan jälkeen. Keho menettää paljon nestettä. Anteeksi, yritätkö hakea pakettia tuosta automaatista? Näytät vähän hämmentyneeltä. Kyllä. Sain viestin, että pakettini odottaa noutopisteessä, mutta en ymmärrä, miten tämä automaatti toimii. Noutopiste tarkoittaa paikkaa, jossa haetaan paketti, eikö niin? Juuri niin. Tämä on pakettiautomaatti. Pakettiautomaatti on lokerikko, jossa pakettisi odottaa lukitussa lokerossa. Saitko tekstiviestissä koodin? Kyllä. Tässä puhelimessa on viesti, jossa lukee koodi ja seurantanumero. Seurantanumero on se pitkä koodi, jolla voi seurata paketin matkaa, eikö niin? Kyllä. Mutta pakettiautomaattiin tarvitset vain sen lyhyen noutokoodin. Näpäytä ensin näyttöä, valitse nouda paketti ja kirjoita sitten noutokoodi. Automaatti näyttää, mikä lokero avautuu. Selvä. Nouda paketti, koodi. Se toimi! Tässä on pakettini. Se on äidiltäni Tokiosta. Hän lähetti minulle japanilaista teetä ja karkkeja. Ihana. Paketit ulkomailta tulevat yleensä tähän samaan automaattiin. Joskus tulli pysäyttää paketin ja silloin saat erillisen viestin postilta. Tulli tarkoittaa viranomaista, joka tarkistaa ulkomailta tulevat tavarat. Tullaako kaikki paketit? Äitini lähettää minulle paketteja melko usein. Ei kaikkia. EU:n sisältä tulevat paketit menevät yleensä suoraan läpi. Mutta EU:n ulkopuolelta, kuten Japanista, tulli voi pyytää selvityksen paketin sisällöstä ja arvosta. Pienet lahjat menevät usein läpi ilman tullimaksuja, mutta kalliimmista tavaroista voi tulla tullauspäätös. Onneksi tämä on vain teetä ja karkkeja. Ja miten voin lähettää paketin takaisin Japaniin? Haluan lähettää äidilleni suomalaista suklaata. Siihen tarvitset postipaketin. Voit ostaa pakkauksia tuolta hyllystä ja täyttää lähetystiedot koneella tai netissä. Lähetystiedot tarkoittavat vastaanottajan nimeä, osoitetta ja puhelinnumeroa. Postin nettisivuilla voi myös tulostaa osoitetarran kotona. Selvä. Lähetän paketin ensi viikolla. Äiti rakastaa Fazer-suklaata. Kiitos todella paljon avusta. Ilman sinua olisin varmaan tuijottanut tätä automaattia vielä pitkään. Ei hätää. Kaikki ovat hämmentyneitä automaatin edessä ensimmäisillä kerroilla. Ja muista, että paketti odottaa automaatissa vain 5 päivää. Sen jälkeen se palautuu lähettäjälle. Vain 7 päivää. Onneksi tulin hakemaan sen tänään eikä vasta ensi viikolla. Muistan jatkossa tarkistaa tekstiviestit heti. Hyvä idea. Ja postin sovelluksessa voit myös seurata kaikkia pakettejasi samasta paikasta. Hyvää päivänjatkoa. Kiitos ja hyvää päivänjatkoa sinullekin.
Anna, sinäkin olet kävelyllä. Kaunis ilta. Kevätaurinko paistaa vielä pitkälle iltaan. Antti! Kyllä, halusin kävellä meren rannalle ennen kotiin menoa. Tämä oli pitkä päivä. Pyykkiä, kahvia, kirjastoa, lounasta, kuntosalia, saunaa ja pakettinoutoa. Nyt kävely on täydellinen lopetus. Wow, sinulla oli kiireinen päivä. Mutta juuri niin arki Suomessa toimii. Arki tarkoittaa tavallista, jokapäiväistä elämää, eli arkipäivien rutiinia. Työtä, koulua, kauppaa, liikuntaa ja kotitöitä. Arki. Se on kaunis sana. Japanissa sanomme nichijou. Mutta suomalainen arki tuntuu erilaiselta. Täällä kaikki tekevät asiat itse. Pyykinpesun, ruuanlaiton, paketin noudon. Se on opettanut minulle paljon. Suomalaiset arvostavat itsenäisyyttä. Itsenäisyys tarkoittaa, että pärjäät itse ja hoidat omat asiasi. Se ei tarkoita yksinäisyyttä, vaan sitä, että osaat toimia omillasi. Mutta naapurit auttavat aina, kun pyydät. Kuten sinä tänä aamuna pyykkituvassa, ja Emilia lounaalla, ja Liisa saunassa. Ihmiset eivät ehkä tule juttelemaan ensin, mutta kun pyydät apua, kaikki ovat todella ystävällisiä. Se on suomalainen tapa. Emme häiritse toisiamme, mutta autamme mielellämme. Häiritä tarkoittaa, että keskeytät jonkun rauhan tai tekemisen. Suomalaiset kunnioittavat omaa tilaa ja hiljaisuutta. Kunnioitan sitä. Japanissa meillä on samanlainen kulttuuri, jossa toisille annetaan tilaa. Ehkä siksi Suomi tuntuu kodikkaalta. Kotiutua. Se tarkoittaa, että alkaa tuntea itsensä kotoisaksi uudessa paikassa. Eikö niin? Juuri niin. Ja kuulostaa siltä, että olet kotiutumassa Suomeen. Sinulla on oma asunto, ystäviä yliopistolla, harrastuksia ja rutiineja. Se on hienoa. Kyllä. Pari viikkoa sitten kaikki tuntui vaikealta ja uudelta. Nyt osaan pestä pyykkiä, tilata aamupalan, lainata e-kirjoja ja käydä saunassa oikein. Suomi alkaa tuntua kodilta. Ja kohta tulee jotain todella hauskaa. Tiedätkö, mikä on vappu? Vappu. Olen nähnyt sen sanan julisteissa kampuksella, mutta en tiedä, mitä se tarkoittaa. Onko se juhla? Vappu on yksi Suomen suurimmista juhlista. Se on 1. toukokuuta ja opiskelijat juhlivat sitä erityisesti. Kaikilla on valkoinen lakki, ihmiset juovat simaa ja syövät munkkeja ja koko Helsinki täyttyy ihmisistä. Se on valtava juhla. Valkoinen lakki ja munkkeja. Se kuulostaa uskomattomalta. Saanko minäkin lakin? Ja mitä on sima? Lakki on ylioppilaille, mutta voit silti juhlia kanssamme. Ja sima on perinteinen makea juoma, jota tehdään keväällä. Mutta se on pitkä tarina. Kerron sinulle taiken huomenna. Nyt on aika mennä nukkumaan. Huomenna on taas uusi arkipäivä. Odotan innolla.
Vappu tulee olemaan seuraava seikkailuni Suomessa. Kiitos ihanasta päivästä, Antti. Hyvää yötä. Hyvää yötä, Anna. Ja tervetuloa suomalaiseen arkeen. Se ei ole aina helppoa, mutta se on aina mielenkiintoista. Nähdään